Se oli niin huono mikitys, että mä puran tässä heti. Ihan. Musta oli jotenkin semmoinen aika jännä moodi tässä hommassa, että mä puren. Toisin sanoen. Mulla on 20 000 gigaa muistia tässä puhelimessa, jos mä kuvaan koko sen, kun sä purat ja sit nopeutetaan se 100-kertaiseksi, niin siitä tulee hyvä tunnin dokkari jengille. Tuunin. Tunnin. 20 gigaa. Pelkkää paskaa. Miksi sä haluaisit kuvata, kun mä saatana purataan setin? Onko sulla semmonen olo nyt, että sä et saavuttanut rumpuja saatais jotain tämmösiä niinku uusia tasoja? Mä en saavuta koskaan mitään tasoja. Lähdetään siitä. Mun mielestä kuka tahansa olisi voinut hoitaa tätä sessia. Vanha kono Kuoppis. Se on minä. Kuoppis on itse Kuoppis. niin aivan, totta. Etkä sylkeä mun päälle. Sä oot täällä pähkinöissä. Sä oot soittanut niin päin vittua, että se on ihan aiheellista. Niin, aika vaikea se on soittaa, kun on räkää niska täynnä. En mä tiedä, tässä ainakin niinku repertuaari kasvaa, jos ei muut. Mun mielestä tää on niinku valmista roikkua ja matskua. Kerrankin jotain järkevää. Niin surkea tekniikka, että pitää olla paljon kamaa, että osuu joka paikkaan. Kun ei tiedä yhtään mihin kädet on menossa, niin sieltä tulee kuitenkin aina joku peltisaudi tai joku Tomi. Tai kakkosvirveli ja sitten jätkät on tuolla ihan fiilikset. Oi jumalauta, mikä fiili. Ja meikäläinen vaan huitoo tää. Ihan siis päämäärä tätä kolistelua. Pietokin naurattaa vielä, kunnes se 40 vuoden päästä ymmärtää, että asia on juuri näin. Tästä tulee tää niinku setin tulehtuneen peltiständi, mitä mä oon nähnyt ikinä. Hei, satelliittibassi. Mites kaapelihaitsu vielä? Siis mä oon blogannut tuon pelkästään ihan suoraan niinku auton ohjaamosta, kun siellä on niinku satelliittibassarasta. Ohjaimista pystyy operoimaan. Joo, ihan hyvä sit tuli. Trigataan sitten ne kolajutat siihen päälle. Niin.